kaikki on mukana hoilamassa kohdelle. Mennään semmoisen alaslaskemaan, että ei ole perus. Ollaanko me edes messissä sinne? No hyvä. Tämmöistä entä sitten samalla koko rannan puoleinen. Onko äänimiehet valmiit ja ilotulitusmiehet valmiit? Jollakin valolla voi näyttää merkkiä. Kaikki messi, tää alas lasketa, kaikki mukaan. Mennään.
kiitos kans Ahvenanmaan vahvistuksessa JoHo Pyrolle. Annetaan kaikki aplodit JoHo Pyrolle.